tänään me pelataan Fortnitea mun pikkuveljen kanssa. Eli Miikon. Mä joinaan ihan just sen partiin ja se antaa partillerit. Mutta sanokaa jos kuuluu hyvin ja kaikkea, ettei tarvitse mitään korjata. Ja sitten muistakaa, että tykkäys ja tilata kanava. Joo, kuulet sä? Joo. Hyvä. Mennään duo. No, mä annan sulle pari. Joo. Niiden. Meni. Ai niin, mulla on crownikin vielä. Joo. Sitten ei muuta kuin readyä ja peliä. Mullahan on siis nytten, mä sain uuden hiiren. Sitten mulla on uusi mikki. Niin käytiin tänään ostaa mikki ja hiiri. Eilen me ostettiin kamera. Että on nyt mun eka video näillä uudella hiirellä, kameralla ja mikillä. Ja sitten mä sain joululla ledinäppäimistön, sitäkään te ette ole nähnyt, koska siitä on ollut hetki, kun mä oon viimeksi tehnyt videon. Mut siis tää mikki ei oo enää toiminnassa. Niin, kun mä en sit kuule sua. Miiko, mutesit sä? No niin, nyt kuuluu. Sanokaa myös kommenteissa, jos te kuulette mun pikkuveljen äänen. Mä en kauheasti tiedä tällä hetkellä. Mä en kyllä puhunut tosi hetkeen. Mä tiedän, mutta sä puhuit yhdessä vaiheessa, niin sä olit mutella. En mä kyllä puhunut silloin kauheasti, mutta lähettäkää kommentteihin, mitä te haluatte seuraavaksi videoksi. Haluatteko te Valorantia, Titanfallia, Sniperite vai mitä? Mihin mennään? Mennään tonne Breakwater Bayhin. Selvä. Ilmoittakaa myös kommenteissa, jos on huono laatu tai jotain, niin yritän korjata asian. Tomaksella on myös CS, missä se on ihan hullu. Niin. Voinhan mä sitten CS-ääkin pelata. Sanokaa myös, jos haluatte, että mä kuvaan yksin, vaiko kavereiden kanssa tai veljen kanssa. Tää on mun pikkuveljen eka videolla. Niin, olin mä silloin kerran Lapin video, mutta se ei tullut koskaan. Juu, se jäi vähän niinku kokonaan pois. Oliko sä jeesi? En mä kyllä oikein enää. Mä vaan yritin Sekin taas löytää aseen. Tokki. Saapua. Kai sustikki.
Yksi jäi. Lisää. Tässä on lisää. Mä olen aika suurin osa butteja. Mä huomaan. 88. Jäi. Onks sun shotgun ammoa? Mulla on sellainen shotguni. No mulla on nyt 11 shotgun ammoa. Ja shotguni. Kumpi, Thunder vai Heavy? Itse sanoisin heavy. Okay. Mutta jos te tilaatte Tomaksen kanavaan, niin te voitte jopa nähdä tulevassakin livejä. Niin, multahan voi näkyä liveä, mutta niihin menee vielä YouTuben puolella hetki, mutta sitten taas tuolla Twitchissä voi näkyä. Mä laitan varmaan linkin tohon videon alle mun Twitch-käyttäjälle. Käykää kattoo. Kertokaa myös teidän lempiase Fortniteissa. Itellä on aika varmasti Skari. Mulla on itselläni Excalibur rifle. Onko se sun lempiase? Se on se, joka puoliksi sniperi. Toi haukka, tai toi. Joo. Käydään hakee. Oot mä hiilaan nopea fullis. Okay. Mulla on sitä AR, jos sä näet niin. Hei, tuolla on bursti tuolla. Missä? Tuolla. Sanokaa myös, jos tarvii pienentää mikin ääntä siellä kommenteissa. Mulla on jo epic. Okay. Tomashan vois kuvata Lapin reissun uudestaan. Juu. Mä huomaan, että se on vain. Mä huomaan, että ei oo enää botteja. Ei, mä sain toisen. Minä ready. Kertokaa mikä on teidän lempipeli kännykälläkin. Tomas voi ehkä tehdä siitäkin video. En mä kyllä varmaan kännykällä oikein pysty. Pystyt laitan näytön talletus päälle vaan. No joo, se on kyllä totta. Mut silloin kukaan ei kuule eikä mitään. Et silloin mun tarvii hommaa erikseen joku. Tai sit mä oon tässä mun setupilla ja sitten siinä pelaa. Kuinka kauan te ootte siellä pelannut Forttia tai mikä on teidän lempipeli ylipäätään? Näkö Fensy? Siellä mulla on yleensä aika hyvä spawni. Tai lootti.
Kertokaa kommenteissa myös minkä aseen haluaisitte takas. Mulla on varmaan oikein. Pumppu. Herra jestas rupee lagaa. Kertokaa missä koulussa te ootte ja minkä ikäisiä on. Miiko ei sellaista voi kysyä. Siksi. Se on niitä yksilökohtaisuuksia ei kysyä. Tiedätkö ketkään mitkä noi ämpärit tuolla mitä ne tippuu, niin tiedättekö mitä ne on? Ne on kyllä ihan boosteja. Mitä boosteja? Ne on sellaiset raketit, mitkä lähtee, ne on niinku sama kuin avaruusaluksissa, kun ne menee ilman, niin lähtee se peräosa pois. Kuuletko Miiko vielä hyvin? Kuulen. Joo, mä vaan siirsin tuon mikin tonne sivuun. Se oli aika hyvä. Mä en näe ketään. Mä en kyllä oikeastaan mäkään. Mä näen yhden, mut se ei oo tulossa tänne. Mä jään tähän. Juu. Tää on duo. Täällä Sapo. Juu. Mä tuun hakee sit sun ton kortin. Mikä? Big push bomb. Herra, iso. Ai hemmetti. Siellä yksi osuma, niin se on down. Laki vähän. 2 duo down. Mä toki se mun kortti. Joo. Oi. Heti se big push bomb. Se on iso puska. puska. Täällä on väkeä. En riputtaa mut. Vielä medkit. Mä koitan mennä sinne mahdollisimman nopeeta tästä seuraavaksi. Ei lisää. Itse kun mulla lagaa, kun mulla on toi tallennus päällä. Ole ready. Mä painoin jo. Hyvä. Mä olin aivan botti. Mut mä en vaan osunut, kun mulla lagas. Mulla oli pikki vaan. Syy siihen, miksi mä en oo kuvannut pitkään aikaan, on se, että mulla ei oo ollut aikaa, kun mulla on ollut treenejä nyt paljon, niin ei oikein kerennyt kuvaa.
Ja sitten jos mä olisin ruvennut pulvaa, niin silloin olisi pitänyt jättää reenit välistä. Tai peli. Niin. Pitäis varmaan Miiko kohta lopetella, kello alkaa olla aika paljon sinänsä. Kauan sitä video on tehty? Minä tiedän. Ei 2 peliä ainakin. Eikä ne ollut kauhean pitkiä. No voidaan kohta lopettaa. Täällä on niin paljon peliä vielä. Kertokaa mikä teidän se lempi season jo Fortista. Sä tohon haluat? Mulla on tehtävä siellä. Tarvii expaa. Mennään bensikselle tästä. Mennään tähän pikkutalolle. Mä suoraan tuohon bensikselle. Mä teen tän tehtävän juoksen sit sinne. Mulla on se. Mä saan jotain tehtäviä. Lisää. Mulla on 2 asetta. Oot sä bensiksellä oot? On. Täällä on sulle AR. Mulla on jo. Mulla on skari. Tulos. Tuolla on väkeä. Mä oon sun yläpuolella. Mä tiedän. Jos melkein käppiä koko pelit täällä venteessä. Niin. Niin kauan kuin meillä on alue. Mulla täällä kun tulee joku, niin voi vaan... Finaa. Siinä on toinen. Mä lähden toisen. Lähe. Perreisesti, me kyllä taidettiin tässä, tää kuolla. Ois ottanut se sude ja lähtenyt. Oliko ne susikin? Ai tossa. Ota ja lähe. Missä lähiriput? Tuolla. Mä vaan riputtaa. Puildaa boksia riputtaa. Vedä. Susi hyökkää.
Paljon täällä on porukkaa. Paljon. Mä huomaan. Kotsut kumminkin snaipata. Mä näen. Yritän lähteä mahdollisimman nopeasti. Mä lähden tonne kyllä. No lähde. Lähde pois, lähde pois. Ei täällä oo ketään enää. Toista jää vaan tänne, täällä on luutti. Täällä on epic heavy. Apple. Täällä on puska. Push. Mä heitin 2 puskaa, tuu tänne vaan. Tuolta on tää rekka josta. Mennään tonne nyt mun markkinoille, mulla on siellä tehtävä. Mennään. Susi. Se on muu. Ota se rekka. Mulla on sit kilpi ja sä pystyt... jos meitä rupee ampuu joku, niin mä laitan sen siihen eteen ja sit sä pystyt ampuu siitä läpi. Missä... Puuttasitko se yhden tästä? Minkä yhden? Se kenet mä tapoin siinä. Ai sen kuka tappaa mun. Luuttasi. Tää on toinen kilpi. Älä ota toista. Tuu kyy. Minä nyt mä teen tätä tehtävää. Thomas. Mennään nyt. Yksi keissi. Mikä tehty? Mä löysin parhaimman iten. Miten tää tehtävä nyt pitäisi tehdä? Mä en tiedä mitä tää tehtävä pitäisi tehdä. Minkä? Ai sen linnun kyytiin. Aha. Ai sen linnun vai? Ne. Pysähdy. Ei pysty. Se vaan liukuu pois. Okei, makka. Mä en tiedä miten tää pitäisi nyt tehdä. Joo, näin tää pitää. Aha. Näin.
Toi haukana oikeesti leikittää paras itemi. Harvit siinä ei pysty ampuu. Niin, mut sillä pystyy hakemaan luuttia. Oikeesti. Juu. Seuraavassa pelissä mä voin tehdä vasta seuraavan tehtävän. Se on just Tormin alueella nimittäin. Mennä. Auto. Ryskeisi. Hei mä näen. Yellowfishejä. Nyt pitää ehkä lähteä aikaa. Mä tuun rekan kyyti äkkiä. Mene. Jos me ruvetaan poraan, niin mä vaan heitän tän. Tänne kilven maahan. Aika hidas. Okei, jo lähdetään juokseen. En. No. Mä en jätä mun tätä rekkaa. Joo, mä tuun täältä tällä possulla. Okei, nyt pitää jättää. Hiha! Kiitos. Kiitos. Tyyppi! Kiitos. Ei kun täällä on... Ei, täällä on tyyppi. Niin on. Oh my god. Oh my god. 20. Miiko, on mun läpi, on mun läpi. Missä sä? Tuottiinko se kyllä? Ei se pois. GG chatti. Paljon se kello on? Puoli seitsemän. Se on 16:38. Joo, 32. vielä. Okei. Miks kannoilla se oli RPG? Mitä? Miks kannoilla se oli RPG? En mä tiedä. Mutta eikö se ollut strutsi? Mut tappoi se strutsi. Sillä toisella oli RPG. Mm. Tänään en tiedä oliko molemmilla.
pysty kunnolla. Se on merkintä. Osa. Sitten mennään tonne. Ei voikaan, kun mulla on se tehtävä. Oota. Tonne. Mennään tähän isoon kaupunkiin. Tähän. Älä kauhean kauas. Mulla ei pitäisi mennä pitkään. Voitaisiin tännekin tulla, täällä on taloja ja tällaista. Täällä on 2 mönkiä. Vapaa. No. Meidän pitää päästä äkkiä tonne. No. Ota mulle joku ase ja tuu hakee mut mönkiälle. Selvä. Näistä tulit tähän. No. Mene. Mun pingille. Ota. Ota toi. Minne? Mun pingille. Se on seuraava tehtävä. No mitä? Ei. Sanokaa kommenteista, millä kontenttia te haluatte seuraavaksi. Eli millaista sisältöä te haluatte seuraavaksi. Ei. Mä jään tähän. Mä jään tähän. Ei mulla ole materiaaleja. Tarviksä? No ainakin tässä on tyyppi tossa. Varmaan tässä on duu. Ei oo kauaa. Tossa. Yksi jäi. Tässä hiilaa joku. Niin, siinä on duu.
Jäi. Jäi. Hyvä. Se jätti. Sieltä kedin tänne. En mä voi ottaa sitä, kun mulla on tää haukkakin. Mulla on itellä avasaari. Aha, mä tippun. Mä jäin 3 HP:ksi. Mä vähän tiedustelen tähän lähellä. En ammuin vaan. Mutta täällä ainakin ammutaan. Tutka tänne. Otas ihan voisin tänne. Miksi? Tää on väkeä. Mä voin mennä tappaa tällä. Voihan, mennään päittäin sillä. Joo, Oho. tulee. Tuolla on pitkä RPG. pitchi. Ai, auto. Hiilaa. Ihan sama vaikka sieltä tulee poisonia. Mikä toi oli? Toi oli se jellyfish, mikä tossa räjähti. Puskee. Rakenna boksi. Meikä lähti. Oi, niin mäkin. Tuu tänne. Mä pääsen. Mä tuun tähän. Oi. Ne heittää isoja. Toinen jää. Sellainen cooldowni, että kun sä käytät tuon hammerilyön, niin sit se jää seisoo. Lopetetaanko? Juu. Kolmekymmentä tähteä. Mäkin sain 30, mä sain 37. Ja 35. Vähän ajattelin, ei tässä voisi edes saada sen verta tähtiä. Onks teillä battle passia? En tiedä. Ei tullut poistua tänään. Ensi kerralla sitten. Pelataan toivoa, että enemmän botteja on pelissä. Niin, se on aina se eka peli yleensä, missä ne botit.
taas äkkiä shoppi. Ei nyt mikään paras shoppi. Online drop the pass. Täällä on tää tuntemusiikki. Ei täällä oikein oo sulle mitään hyviä oikein. No tää chicken wingit on ihan ok. On Billy Bouncekin. Electroswing. On täällä jo täällä vähän pidemmällä nää vanhemmat, niin on ihan ok jotkut. Niin täältä löytyy nää DJ. Aika, eikö se pelit ala? No ihan ok shoppi. Se ois tältä erää siinä, joten tykätkää ja tilatkaa kanava, niin ootte jatkossakin tiedossa kun mulla tulee uusi video. Ja jos tältä erää, moikka! Ja laittakaa kello päälle.